useampia tarinoita. Ja yksi merkittävin tarina kerrottiin joskus tuossa 1900-luvun alkupuolella tuolla Kirvun kylässä nykyisen Venäjän puolella. Siinä kerrotaan tiilen tekijästä ja metsänhaltijasta. Ja tässä tarinassahan se metsänhaltija saa surmansa ja kun hän kaatuu, niin siihen syntyy valtava metsäraiskio, kerrotaan kilometrin levyisestä metsäraiskiosta. Ja se on erittäin upea tarina, kun voi ajatella, että se kertoo myöskin siitä tietynlaisesta hetkestä ja murroksesta siinä tietyssä kylässä ja paikassa, jossa niin kun se sellainen vanha usko siihen, että metsä on elävä tai että meillä on muitakin tällaisia haltioita tässä maailmassa, ei pelkästään ihmisiä. Ja se on vain niin koskettava tarina just siinä mielessä, että se on niin just kuvaa sitä hetkeä tavallaan, milloin se tietty maailma päättyy. Kun me pohditaan, millaista teosta tekisi ja mistä me halutaan puhua, niin silloin se ei vielä ole animaatio tai paikkasidonnainen teos, vaan se on vielä idea, jolle sitten haetaan se oikea esitystapa. Ja jos se päätyy olemaan animaatio, niin silloin oikeastaan ensimmäinen henkilö, johon me otetaan yhteyttä, on Markus Lepistö, joka on oikeastaan tehnyt meidän kanssa meidän kaikki animaatiot, ihan niitä ensimmäisiä 3 lukuun ottamatta. Ja sitten sen mukaan niin me kasataan muu työryhmä. Meillä on ehkä ollut 50-50 se, että onko teoksissa musiikkia vai ei. Se riippuu paljon siitä, että miten me halutaan se tarina kertoa ja halutaanko me siihen tietty rytmiikka vai ei. Ehkä viime aikoina meillä on aina ollut musiikki. Ja Max Savikangas on ollut se henkilö, joka nyt on oikeastaan meille musiikin niin kuin viime aikoina tehnyt. Ensimmäinen osa kertoo siitä maailmasta, joka juuri syntyy sen raiskion seurauksena. Eli se on tietynlainen kuoleman maa, josta henki on tavallaan kadonnut, että se kaikki elävä, mikä on ollut ennen siinä materiassa, niin se on kadonnut. Siihen ei liity enää mitään pyhän kokemuksia siihen materiaan tai metsään. Se on tavallaan avointa riistaa ja ihminen voi sen ottaa niin kuin haltuun, niin kuin se ottaa, ja päättää omistaa sen myöskin, että tulee nämä kaikki omistamisen haltuunoton teemat siinä mukaan. No, toinen osa kuvaa sitä taas, että miten syntyy taas tähän tarinaan, tähän narraatioon näitä murtumapisteitä, joita me tällä hetkellä niin hyvinkin vahvasti nähdään ja koetaan, että se tapa, millä me ollaan ympäristöä ja luontoa kohdeltu tavallaan niin kuin erillään meistä itsestämme, niin se on niin kuin tavallaan tulossa ihan selkeästi niin kuin omaan päätepisteeseensä ja viimeiseen osaan, niin se kertoo sitten taas sitä, että meidän täytyy oppia kuuntelemaan sitä muuta maailmaa, eikä vaan itseämme, ja niin kuin löytää semmoinen tavallaan uusi yhteisö, johon me kuulutaan kaikki. Me ollaan vaan, niin kuin ihminen on vain yksi osa sitä eliömaailmaa. Että tällainen niin kuin yksinkertaista voisi sanoa, että tästä on kyse tässä animaatiossa. Max työskentelee äänisuunnittelijan kanssa, Toni Ilon kanssa, ja Toninkin kanssa meillä on toinen projekti jo meneillään, että viime vuonna tehtiin TC ja yhteiskuntaruumiista sarjan teos Emmaan, ja silloin Toni ja Max toimi tiiminä, ja nyt se sama yhteistyö jatkuu. Ja se toimii erinomaisesti, kun ikään kuin se sävelletty aines yhdistyy lähestulkoon saumattomasti siihen, miten tilaääni luodaan, ja toisaalta niin kuin hienovaraisiin ääniefekteihin. Ja sitten Kari Kuusela on ollut itse asiassa todella monessa meidän animaatiossa vuosien varrella lähes yhtä kauan kuin Markus mukana, ikään kuin silleen vielä enemmän taustalla tekemässä yksityiskohtia, mallintamassa merta, tällä kertaa myös niin esimerkiksi mallintamassa hyönteisiä, ja sitten myös tehnyt tämän erittäin ison
asian lopussa, jota kukaan ei koskaan ajattele, eli teoksen lopullisen rendaamisen, eli sen, miten se meidän animaatio loppujen lopuksi lasketaan ja mallinnetaan videotiedostoksi. Ja siihen menee todella paljon aikaa. Samaan aikaan tämän kanssa on suunniteltu Kemijärvelle, Misin kylään, Raajärven hylätylle tai entiselle rautakaivokselle, niin ollaan tehty tällaista laajaa maisemapuistoa. Ja sen maisemapuiston ideana nimenomaan on ikään kuin kansallispuistoja ja muita luonnonsuojelualueita seuraillen, mutta ihan eri tavalla toteuttaen luoda ympäristö, jossa ihmiset vois kohdata sen ihmisen luonnolle tekemän tuhon tai ihmisen luonnolle aiheuttaman haavan ja haavoittumisen. Ja ikään kuin rituaalimatkana myös siinä puistossa, kun sä kierrät sen portilta läpi sen puiston ja palaat, niin ihan samalla tavalla kuin tässä animaatiossa, niin ikään kuin käydä läpi ne ehkäpä just ne samat 3 vaihetta, mutta tällä kertaa oikeasti siinä tuhon maisemassa kulkien, niin ikään kuin kokea se tuho ja ehkä hakea myös siinä sitä uutta yhteisöä. Ja sen yhteisön taustana olisi ikään kuin se tuhon tai se haavan tunnustaminen ja sitten ikään kuin niiden seurausten kanssa eläminen ja sitten sen niin kuin uuden kaikkien eliöiden yhteisön luominen. Eli tässä on hyvä esimerkki siitä, miten meillä voi olla niin kuin samoja teemoja tai pitkiä ikään kuin tutkimuslinjoja, jotka sitten ottaa eri muotoja vähän sen mukaan, että miten me halutaan niin kuin painottaa. Ja tässä ehkä tämä pari on erinomaisen hyvä, koska Raajärvellä se on pitkäaikainen ja se on paljon poliittisempi projekti. Kun sitten taas animaation ehdoton tärkeys on se, että se puhuttelee paljon poeettisemmin ja antaa ehkä enemmän tilaa ajatella sen kanssa rauhallisessa ympäristössä. Tosiaan, kun näitä vertaa näitä kahta, niin ne on niin kuin prosesseina mennyt aika lailla sekaisin. Että musta tuntuu, että se mitä me nähdään nyt tämä animaatio, niin ilman meidän niin kuin työskentelyä tuolla Raajärvellä, niin se olisi aivan erilainen. Se on muutamia aika suoria viittauksia alusta lähtien, niin itse asiassa voi ajatella, että Raajärvikin on siellä läsnä yhtenä. Se kertoo tavallaan sitä samaa tarinaa. Eli voidaan ajatella ihmiskeskeisesti aarretta, mikä se aarre on. Ennen vanhaan se on ollut vauraus tai menestys tai se sateenkaaren päässä oleva kulta-aarre. Ja se ehkä liittyy tähän tuhomaisemaan meidän näkökulmasta. Mutta mitä jos se aarre onkin jotain muuta? Mitä jos se aarre on uusi yhteisyys esimerkiksi? Niin siinä on ne molemmat asiat. Me etsitään, meidän pitää ehkä luopua vanhasta aarteen käsitteestä ja löytää uusi aarre, joka on siinä yhteisessä elämässä kaikkien eliöiden kanssa.